Mä oksalla ylimmällä on Harjulan seljäntyy. Niin kauas kuin silmän siitä, näin järvi ja lahtinen. Kas längelmä vesi tuolla, vöin hopeisin hohtelee. Tervetuloa Kangasalle, nopeasti kasvavan kaupungin tarinaa. Täällä Kangasalla katsotaan kauas ja korkealle, tässä upeassa kansallismaisemassa. Täällä Kangasalla olet oksalla ylimmällä. Täällä välitetään ja palvellaan. Tule mukaan menestymään kanssamme. Kangasalla käsillä tekeminen ja pitkä teollinen historia yhdistyy nykypäivän edelläkävijyyteen. Meillä Kangasalla on noin 2500 yritystä ja uusia yritysalueita rakennetaan parhaillaan. Esimerkiksi Lamminrahkassa yritykset sijoittuvat valtatie 12 varrelle parhaan mahdollisen näkymän äärelle. Samoin Tarasteen yritysalueelle rakentuu yksi valtakunnan suurimmista kiertotalouden alueista. Saarenmaalle on rakentumassa erittäin suuri uusi elinkeinoalue, joka sijaitsee Tampereen yliopiston välittömässä läheisyydessä. Kangasalan lentola on vetovoimainen kaupallinen keskus. Hyvänä esimerkkinä siitä on vaikkapa alueelle rakentunut Bildeman uusi kiinteistö sekä Pirkanmaan osuuskaupan nykyaikainen robotiikkakeskus. Kangasalan sijainti kasvavalla Tampereen kaupunkiseudulla ja Tampereen naapurissa on vain osa menestystä. Erityisen tärkeää kaikessa kehittämisessä on monipuolinen yhteistyö niin kaupungin sisällä, seudullisesti kuin kansallisestikin. Kangasalla elinkeinojen kehittämisestä huolehtii elinkeino- ja matkailuyhtiö Business Kangasala Oy. Yhtiön toiminnan keskiössä ovat niin paikalliset yrittäjät kuin Kangasalle sijoittuvat yritykset. Kangasalla halutaan panostaa elinvoimaa ja kasvun tukemiseen, ja siinä kehityksessä avainasemassa on ketterästi toimiva elinkeinoyhtiö. Kangasalan suurin investointi, rakentuva Lamminrahka, on täysin uusi, yli 10 000 asukkaan kaupunginosa, jota on suunniteltu hyvässä yhteistyössä Tampereen kaupungin kanssa. Lamminrahkassa kohtaavat keskeinen sijainti, luonnonläheisyys, kestävyys sekä nykyaikaisuus. Tervetuloa Kangasalle, kesäpäivän kulttuurikaupunkiin.